No niin, lämpimästi tervetuloa tänne Digisti-hankkeen live-striimiin. Mun nimi on Eeva Vekki ja toimin teidän juontajananne tämän seuraavan 1,5 tunnin ajan. Tämä meidän striimi lähetetään täältä Leppävaaran Live-ammattiopistosta ja tänään meillä on suuri joukko opiskelijoita täällä myös ihan livenä paikan päällä. Antakaa itsellenne suuret aplodit, että olette täällä tänään. Mahtavaa. Tämä Digisti-hanke, minkä takia me ollaan nyt tässä ja tekin olette siellä omilla paikoillanne, niin tämän hankkeen tavoitteena on parantaa opiskelijoiden digi- ja työnhakutaitoja toisella asteella pääkaupunkiseudulla. Lisäksi kaikille opiskelijoille on tämän hankkeen tiimoilta järjestetty erilaisia työpajoja ja erilaista hyvinvointia lisäävää toimintaa. Tämän hankkeen ovat toteuttaneet Humak, Haagahelia, Laurea, Vamos ja Venhe. Myöhemmin tänään päästetään ääneen hankepäällikkö Jenni Hernelahti, joka tulee kertomaan meille vielä tarkemmin tästä koko Digisti-hankkeesta. Meillä on tiedossa aivan mahtavaa ohjelmaa täällä tänään. Luvassa on Liven opiskelijoiden oma bändi sekä räppärit Grasias ja Hassan Michael. He vetävät meille aivan upeat keikat. Te voitte koko tämän striiminään lähettää sekä artisteille kysymyksiä tai vaikka mulle kysymyksiä, jos te haluatte minulta jotain tässä 1,5 tunnin aikana kysyä. Mutta sen pidemmittä puheitta annetaan ensimmäiselle artistille raikuvat aplodit. Hän on Grasias. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Yes. Smokey, mennään. Yes, yes. Hei. Hei, hei. Saanko me taustaa monitoroista vähän ylös? Yes. Hei. Sori kun meni tovi, ollut huoli ja pääs. Pelkäsin apu ohi, pidin kaiken sisällä. Nyt mulla on täys lipas, on kaikki tai mitä. Ihan sama miten, kysy mieluummin mitä. Mitä? Saisko vielä taustaa ylös monitoroista? Kiitos. Yes, yes. Mitä? Vieläkin täällä, vieläkin alamaa, vieläkin malmi, vieläkin vielä paha maa. Kasvukipuja, äiti tuikunaa, polvet ruuvella rakasta älä kurita. Faija lähti, yks vittu klisee, musta pojan elämässä mitä sitten? Ei tullu backiin, niin vittu klisee, et mun on pakko heittää sulle skidin värssy. Poista oviketju tai mä potkin oven ineen. Puhu mitä puhut, ihan sama, ota kilee. Sama sukunimi, täysin erilainen vire. Ei me ymmärretä toisiamme, kumpikin on pimeä. Stemu ja sun fönäri oli mun toimenpide. Jos oisit tullut alas, olisin lähtenyt kikeen. Jokaisen tavoite olais vähän onnellinen. Jengi kelas lähiön oleva joku. Sori kun meni tovi, ollut huoli ja pääs. Pelkäsin apu ohi, pidin kaiken sisällä. Nyt mulla on täys lipas, on kaikki tai ihan sama miten, kysy mieluummin mitä. Hei. Sitä mitä jengi tilaa, sitä jengi saa. Tasku ole grade kun vilkuta kameraa, yeah. Harvalla täällä oli katse kiinni tulevas. Viimeinen sukupolvi jota sai kurittaa. Äiti sanoi jos huippaa, ota tukee. 2 käsi mä tuikkaa, perä tulee. Mulla on kaverit liutaa, väännä tunne. Siihen paperi liuskaa ja laita tulee. Hei, ei auta seli. Ai milloin mulla on dedis? Musta tuntuu et se meni. Lupasin itselleni. Vasta ku on ready. Hengitä vähän, miksi sä kuritat? Sori kun meni tovi, ollut huoli ja pääs. Pelkäsin apu ohi, pidin kaiken sisällä. Nyt mulla on täys lipas, on kaikki tai ihan sama miten, kysy mieluummin mitä. Hei, sori kun meni tovi, ollut huoli ja pääs. Pelkäsin apu ohi, pidin kaiken sisällä. Nyt mulla on täys, se on kaikki tai ihan sama miten, kysy mieluummin mitä. Kiitos. Gracias. Saisin mä kaikkia vähän ylöspäin monitoreista, kuuluu aika hiljaisella. Gracias. Yes. Hei. Ne haluu raida aaltoa, mut ne ei halu kastu, check. Toi mitä noi tuolla laukoo, ei täytä mun taskui, ei. Puhuttiinks me aalloista, mä tarkoitin taifuuneita. Äiti kertoi vaaroista, mut silti ne laineet vei.
Jengi jauha feikeistä, ketkä ne aidot on. Leijun ei pysty seistä, mun olo niin paineeton. Taidot varmasti hallus, missä ne aivot on. Tuu tänne, tuu testaa, mitkä sun aikeet on, sä oot tarpeeton. Bisona biso, vetama boku, tarjolla sosu. Vos opposition, demokraattinen tasavalta se on. Eri kuviot, eri visiot, eri näkymät, et sä älyä. Eri kuviot, eri visiot, eri näkymät, et sä älyä. Et sä älyä, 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 et sä älyä. Ne seuraa joka peli liikettä, kun on liikentees. En tiedä tästä ajasta paljon, toimiku itsekseen. Ei jou kato meidän ilmeitä, täällä on liikaa riskeiseis. Vitsit vitsei nää, mut veli älä sinne mee. Uskottiin sun valmiiksi, miksi sun on vaikea tehdä sama itse. Alat olemaan enemmän kuin valmis, pidä toi pääl toi sun sota-ilme. Mulla on vihreä valo, miksi hiljentää. Sain noin toivoma ihmettää, niin kauan kuin on tarjolla viihdettä. Poistumas minnekään. Bisona bisu, vetämä boku, tarjolla sosu. Vos opposition, demokraattinen tasavalta. Eri kuviot, eri visiot, eri näkymät, et sä älyä. Eri kuviot, eri visiot, eri näkymät, et sä älyä. Et sä älyä, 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 et sä älyä. Yes. Hyvät naiset ja herrat, juuri tällä hetkellä Love, MC Deokrasiasi, pitäkää vähän ääntä, please. Tänään mua saistaa DJ Smokey. Ei. Pysykää just siinä, missä te ootte. Tän jälkeen vielä Hassan Michael puikoissa. Yes. Mitä tää menee? Hei. Eri kuviot, eri visiot, eri näkymät, et sä älyä. Eri kuviot, eri visiot, eri, et sä älyä. Eri. Kiitos. Gracias. Vedetään vielä yksi tällainen. Tän nimi on Ajaton. Yes. Ympäri mennään, kunnes on aika palata takaisin yhteen niin kuin on ollut tapana. Pyörällä päästä, mutta ei löydy sanoja. Se mitä meillä on, ei anneta se kadota. Sulla on tiedossa on arvo ja paikka. Kun sä kehityt, sä kehität sun oman kaista. Ja mä tiedän, ei oo kahta samanlaista. Loputtomasti lovea, rajattomasti aikaa. Ei me ikävöidä menneitä, meille selkeit on edetä sinne mihin muut ei näe. Suoraan pihapenkeiltä, olla oltu täällä. Mulla on aikaa, mut kerkeet sä. Aina kun uus, aina mun sydämen takaisin tuut. Ei oo salaisuus, mulle sä on ajaton. Mulle sä on ajaton. Mulle sä on ajaton. Mulle sä on ajaton, yeah. Vai ajaton, muuttunut. Mulle sä on ajaton, et oo juuttunut. Mulle sä on ajaton. Mulle sä on ajaton. Yksi ei kuulemma riitä ja kaksi on jo liikaa. Anneta muiden juosta keskenä kilpaa. Tajunnan virtaa ja toivottavastikin saat. Kun mä heitän kaikki ajatukset ilmaa. Liian kauan ollut pois, ollut hiljaa. Nyt on aika tulla takas ylös pintaa. Tule narkaa, ei meidän tarvi himmaa. Eikä tässä ole aina kyse vaan hinnasta. Eilinen vanha on huomisen uus. Ja mä venaan, et sä tuut. Valase päivät, valase mun yöt. Valase kaikki, niinku kesäkuut. Aina kun uus. Aina mun sydämen takaisin tuut. Ei oo salaisuus. Mulle sä on ajaton. Mulle sä on ajaton. Mulle sä on
Yes. Niille, jotka saapuu mestoille. Gracias. DJ Smokey. Saisimme kerran vielä kuulla teidän kaunista ääntä änyten nyt. Kiitos. Niille, jotka ei saa tanssia, se on näin helppoa. 1, 2, 1. Just noin. Smokey, näytä vähän. 1, 2, 1, 2. Gracias. Kiitos, kiitos. Rakkautta. Kiitos Gracias. Saat tämän mikrofonin. Tervetuloa istumaan siihen, miltä hyvältä tuntuu. Tässä vaiheessa muistutan kaikkia siellä omien ruutujen äärellä, että tänne meidän livestriimiin voi lähettää kysymyksiä. Ja tänne on tullutkin. Nyt aloitetaan sun kanssa heti ajankohtaisella asialla. Aloitetaan. Joo. Kuka oli Euroviisujen paras? Kuka se oli? Mä oon tosi huono katsoa Euroviisui, mut kyllä se Kääriän biisi nyt vaan erottu No sieltä. niin, annetaan Kääriälle tässä vaiheessa vielä aplodit. Mutta Gracias, sä oot siis sekä muusikko että näyttelijä. Onko mitään, mitä sä et osaa? Mä oon tosi huono tekemään mitään mun käsillä. Mä haluaisin oikeasti osaa nikkaroida tai jotain, tehdä tämän pöydän tai jotain. Se on niinku, mikä multa puuttuu. Niin, mutta eikö sellaistakin, ehkä sitä voi opiskella tai opetella? Ehkä sitä voi opiskella opettaa. Sovitaan niin. No itse asiassa täällä on sitten tähän kysymys myöskin liittyen, että aiotko sä jatkossa keskittyä sit enemmän musantekoon vai näyttelemiseen? Tai pitääkö tällaista edes valita? Kyllä musta tuntuu, että tää toimii tosi hyvin mulle, että mä käyn vähän eri mediumeissa ja eri juttuja teen. Et kyllä se ruokkii mun sielua. Musta tuntuu, että jos mä tekisin pelkästään musaa, niin sekin jossain vaiheessa rupesi maistuu vähän märältä pahvilta. Niin sit se on aina hyvä käydä vaikka tehdä joku äänijuttu, joka sit vähän boostaa silleen, että mielenkiintoa kaikkea siellä luovaa hommaa, mitä tekee. Okei, kummat on rasittavimpia, näyttelijät vai muusikot? Kyllä ne pomppii aika edestakas. Niinku. No se on totta, mäkin tunnen monta. Mutta täällä on siis paljon nyt on opiskelijoita tuolla meidän ruuduilla seuraamassa tätä striimiä. Niin puhutaan vähän sun opiskeluista. Mitä sä oot itse opiskellut ja missä? No mä oon käynyt päiväkodin. Annetaan aplodit päiväkodille. Sitten yläaste ja sitten mä kävin lukion, mä kävin tuolla Helsingin ranskalais-suomalaisessa koulussa Munkkiniemessä ja musta piti tulla sen jälkeen kulttuurituottaja, mut musahommat vei mennessä. Noniin, mutta sulla on siis tämmöinen opintopolku. Onko sulla ollut jotain kesätyöpaikkoja tai jotain tällaisia sitten matkan varrella? Oletko ollut töissä jossain? Joo, nuorempana mä olin tosi pitkään makuunistöissä. Musta tuntuu, että sieltä on varmaan noin leffapuolen kiinnostukset myös jossain määrin tullut ja on sitä kaupan kassaa ja kaikennäköistä varastoa. En mä ole pelkästään aina vaan tehnyt tätä musahommaa. Artisti aina. Joo, kyllä. Ja siis nuoremmille katsojille tiedoksi, Makuuni oli semmoinen paikka, mistä ihan niin, tää pitää selittää. fyysisesti käytiin vuokraamassa elokuvia. Joo. Ja sit sai irtokarkkeja ostaa. Joo, ei pystynyt katsoa niinku kerralla jonkun sarjan, tiedätkö, kauden silleen, että kaikki 10 jaksoa kerralla, että piti käydä siellä edestakas sitten hakemassa. Kyllä. No mutta puhuitkin tuosta sun opiskeluista, olet käynyt lukion. Minkälaisia muistoja sulla on sun opiskeluajoilta? Mikä oli sun mielestä vaikka parasta koulussa? Ehdottomasti, mitä tälleen jälkeenpäin, kyllä mä olisin voinut vähän enemmän niin kuin noihin luoviin, niin kuin musa, varsinkin koulun musa ja tuolle. Musta tuntuu, että sitä ehkä vähätteli vähän silloin, mutta huomasi ehkä vähän jälkeenpäin sen tärkeyden ja mitä paljon siitä tykkäsi tavallaan. Niin ne on ehdottomasti sellaisia kuvis, musa ja tollaset. Kyllä. Mun mielestä se on uskomaton kanssa itsestäni, että mäkin olen opiskellut vaikka 9 vuotta ruotsia, että mua hävettää, kuinka huono se mun ruotsin kielen taito on. Että jos nyt pääsisi siis opiskelemaan täyspäiväisesti, niin se olisi parasta, mitä tapahtuu. Täällä yleisökysymyksiä kysytään taas, että ketkä on sun tämän hetken isoimmat inspiraation tuojat? Inspiraation tuojat? No musta tuli iskä tuossa pari vuotta sitten, niin musta tuntuu, että kyllä se pikku Amiel on aika inspiroinut aika pitkälti nämä 2 vuotta silleen kaikkea tekemistä ja se on kyllä sellainen hyvä inspiraatiolähde ja siitä tulee ilaiseksi. Se on vähän sellainen cheat code. Heti kun on vähän paha mieli, niin katsoo sitä tyyppiä, niin unohtaa melkein kaikki huolet. Ja ehkä pitää myös jalkoja maassa sitten juuri näin, tavalla. Just. Ei voi ottaa itsensä liian vakavasti. No, täällä on tosissaan paljon nuoria sekä täällä paikalla että siellä striimin toisessa päädyssä, niin minkälaisia vinkkejä sä haluaisit antaa nuorille, jotka vielä ehkä ettei sitä omaa polkua eikä tiedä, että
mitä tapahtuu ensi vuonna tai kenties 5 vuoden päästä? Mä antaisin ainakin sellaisen neuvon, että harva asia tässä maailmassa tehdään niin kuin yksin. Et ehdottomasti haali ympärille ihmisiä, jotka on niin kuin kiinnostunut, jolloin jakaa samanlaisia kiinnostuksen kohteita kuin sinä, mikä ikinä se on. Et helppo tapa on tavallaan katsoa sitä kaveriporukkaa ja olla silleen miettiä, että onko tässä sellaisia ihmisiä, jotka on tavallaan valmiit jeesaa mua niiden mun unelmien saavuttamisen eteen. Niin mun mielestä yhdessä tekeminen, että se on ehdottomasti tärkeää, että turha sitä yksin hakkaa päätä ja yrittää tehdä jotain. Että ottaa vaan ympärille sellaisia ihmisiä, jotka fiilistelee samoja juttuja sitä kautta. Yhdessä tekeminen ehdottomasti. Nimenomaan. Ei tarvitse kusipäiden kanssa hengata. Ei missään nimessä. Ei. Hei, täällä on mielenkiintoinen kysymys tähän väliin. Osaatko ratkaista Rubikin kuutio? En valitettavasti. En osaa. Otatko haasteen vastaan, jos sä tuut tossa Ei vitsi, mä tuun vaan nolaa itteni tässä näin. Mä tuun vaan pyörittelemään sitä vaan tässä näin ja esittää itse varmaan, että mä tiedän mitä mä teen. No niin, mutta ehkä siellä varmaan kysyjä osaa kenties ratkaista. Mutta ehkä mä otan tämän tavoitteeksi, että mä opettelen vähän. Kesälle keikkareissuille. Juurikin näin. Jostain luin, että sä oot alkanut kirjoittaa runoja ja riimejä jo 12-vuotiaana, niin muistatko tai osaatko sanoa, että mikä sai sut lähtemään siihen? Että oliko teillä silloin just joku porukka, missä te riimittelitte vai oliko tämä joku, mikä vaan tuli sun sisältä? Kyllä se pitkälti sit tuli niinku musan kautta. Et se lähti siitä, että halusi kovasti, kun oli kuitenkin sille lähtökohtaisesti englanninkielistä räppiä, musiikkia kulutti ja kuunteli, niin halusi lähtökohtaisesti oppia ne lyriikat, niin mä kirjoitin aluksi aina niitä lyrikkoja ylös, että pystyi jotenkin opettelemaan ne ulkoot helpommin, ja sitä kautta rupesi sitten vähän omia kirjoituksia sitten. Oliko sulla joku semmoinen hahmo koulussa, just vaikka joku opettaja tai joku, joka kannusti sua niihin tämmöiseen kirjoittamiseen, vai oliko se just tämmöistä pöytälaatikkoon kirjoittamista? Aika pöytälaatikko kirjoittamista. Et musta tuntuu, että mä vasta lukion vikana vuonna tajusin, miten tavallaan kirjoittaa, sanoittaa asioita. Et sitä miettii jotenkin tosi hankalan kautta, mutta silleen, että tajus vaan silleen, että miten tavallaan yksinkertaisesti voi niinku ilmaista asioita niin, että se toinen osapuoli vaan ymmärtää ne, eikä tarvitse niinku kikkailla sille hirveästi. Niin musta tuntuu, että tällaisia työkaluja mä myös käytän mun musiikissa, että lähtökohtaisesti mä ajattelen ekaksi, että mitä mä haluan sanoa, ja sitten sitä kautta lähden kirjoittaa sen sitten riimien sisälle tai mitä ikinä, mutta lähtökohtaisesti, että se viesti tulee helposti läpi. Kyllä, sanoja peräkkäin. Juuri näin. Sitten täältä tulee taas yleisökysymyksiä. Onko räppärit nykyajan runonlaulajia? Joo, miksei. Räppärithän nehän kuitenkin raportoi tosi paljon niin kuin yhteiskunnallista asioista ja mitä tapahtuu maailmassa. Ja ylipäätään, joo, kyllä mä uskon, että ehdottomasti on ne. No ehkä vähän tähän samaan liittyen. Sä oot ollut artistimentorina tämmöisissä räppi- ja musatyöpajoissa, joita on erityisesti haluttu järjestää naisille ja muun sukupuolisille. Niin mistä tämmöinen idea on lähtenyt? Toi lähti ihan siitä, että jos mä mietin itteeni teini-ikäisenä, tai silloin kun on rupenut ylipäätänsä kiinnostumaan niin räpin teosta, niin mietin vaan, että minkälaisia niin asioita olisi itse kaivannut. Että olisi ehkä just kaivannut, että joku vähän ohjatusti niin kertoo, että mitä pitää tehdä, niin sitä kautta sitten mä innostuin ja on sitten osallistunut tosi paljon niin tällaisiin räppipajoihin, että missä opetellaan räpin tekoa ja sun muuta. Ja siinä oli vielä mulle se tärkeintä se, että nämä osallistuivat, ettei se ole myöskään sitä vaan, että mä tuun jonnekin pajaan ja mä puhun, että näin tehdään räppiä ja moikka. Et mulle se oli tosi tärkeää, että sit me oikeasti tehdään myös jotain konkreettista jää. Sitten yleensä se oli just silleen, että me tehtiin sitten ihan valmis biisi tai valmiit riimit ja tälleen näin, niin se oli mulle tosi tärkeää, että jää kuitenkin jotain, ettei vaan, että se Grasias tuli tänne jotain se jauho ja lähti menee ja sanoi uskokaa unelmiin. Niin, silti ehkä unelmiin kuitenkin kannattaa uskoa. Juuri näin. Tämä Digisti-hankehan on tämmöinen just näitä digitaalisia taitoja, ainakin koitetaan tätä kautta niitä edistää. Sä oot artisti ja näyttelijä, muusikko, niin minkälaisia digitaitoja sä tarvitset sun omassa työssä? No musasoftia, eli musaohjelmia on tullut käytettyä tosi paljon ja ihan editointityökaluja, että ihan myös niinku liikkuvan kuvan ja äänen kanssa, niin tollasia on niinku käyttänyt, että nekin on vaan, että sitten on vaan niinku ilman oikein mitään tietoa YouTuben voimalla lähtenyt sitten opettelemaan näitä juttuja.
Okei, mä voin tunnustaa tähän, että mä en seuraa sua somessa, mutta onko sä aktiivinen somessa? No mä yritän olla. Mä yritän olla aktiivinen. Mä yritän niinku, että jos mä en ole aktiivinen, niin sitten ei ole vaan mitään mielenkiintoista tapahtuu elämässä. Että ei jaksa aina sitä studiosta kuvia postailla, jos ei oikeasti ole mitään järkevää. Mutta joo, kyllä mä koen olevani aktiivinen jossain määrin. Kyllä. Entäs miltä sun tuleva keikkakesä näyttää? Keikkakesä on nyt, mulla on muutamia keikkoja, nyt mä palailen studioon, keskityn vähän niin levyn tekoon. Niin siinä mielessä vähän hiljaisempi, mutta jotain pikkukeikkoja tossa tehdään. Ja sitten kun toi levy valmistuu, niin sitten tuun ihan full energialla sitten. Voit sä paljastaa meille, mitä sun tuleva levy käsittelee sitten, tai minkälaisia teemoja siellä kenties on? En. Ei, se on salaisuus. Täällä yleisökysymyksenä tulee, että tiedätkö mihin kaupunkiin räpin Suomen mestaruus meni viimeksi? Olisiko se mennyt Jyväskylään? Jyväskylään. Onko meillä tietoa tästä? Sä pitäisi nyt äkkiä googlettaa. Tietääkö täällä yleisöstä joku kenties, minne meni räpin Suomen mestaruus? No ehkä se selviää vielä tässä meidän lähetyksen aikana. Haluaisitko sinä lähettää vielä terveisiä jollekin tässä, kotiin tai jonnekin? Mä lähetän terveiset kaikille näille kauniille ihmisille tässä mun edessä. Että kiitos, että pääsitte kuuntelemaan. Annetaan suuret aplodit ja mennään eteenpäin. Seuraavaksi me nähdään opiskelijoiden ottamia valokuvia. Tämä Digisti-hanke on järjestänyt nyt kevään aikana tämmöisen Mistä dikkaat -valokuvahaasteen. Täällä paikalla oleva yleisö näkee ne täältä screeniltä ja te näette sieltä kotosohvalta tai pulpetin äärestä tai missä ikinä asennossa siellä olettekaan, niin voitte niitä katsella. Ja ihan pian otetaan sitten lauteille Hassan Michael. Nähdään ihan pian. Annetaan vielä suuret aplodit täällä. Kiitos.
No niin, ja tervetuloa takaisin tänne Leppävaaran Live-ammattiopistoon. Antakaa vielä kaikki itsellenne suuret aplodit, että olette täällä tänään. Me mennään ohjelmassa eteenpäin ja annetaan aivan valtavan suuret aplodit. Hassan Maikal, tervetuloa. Kukaan ei kuule. Kuule, kun huudat huoneessas huolissas huonoa oloa. Kukaan ei kuule sun tuskaa, kun sä vastaat ihan hyvää. Kukaan ei kuule, kukaan ei näe. Kuka on tavoitettavissa, kun sä yksin jäät. Kuka uskoo visioos, kun sen yksin näet. Muistelee sua lämmöllä, kun saavutat määränpään. Kuka soittaa sulle, kun sun äitisi kuolee. Kun haipi ilmestyy, niin kuka egoas nuolee. Kun haipis lahoaa, niin kuka elämästä katoaa. Ja kuka kompastumistasi vierelläsi janoaa. Kuka kela et oot muuttunut, kun pidät itsestä huolta. Kun et oo samassa tilassa, kuka pitää puolta. Kuka hakee sut turvaan, kun sä katui karkailet. Ja kuka houkuttaa harhaan, kun sä katui karkailet. Saisiko monitori lisää kaikkea? Yeah! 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 Let's go! Monesti halunnut, et hengitykseni lakkaa. Yksinäisyys voi tappaa. Mulla on välillä yksinäistä, mut mieluummin on yksi kuin ikinä yksinäistä. Niin kauan kun sydämeni tää tahti vaan hakkaa. Tuu jatkaa mun matkaa. Mulla on välillä yksinäistä, yksinäisyys ei ollut koskaan ikinä näistä. Oh Lord, oh no, mä radan solo. Ei stereona, vaan mä unon. Yksinäiset, hold on. Hold on. Eti seuras merkityksiin. Kilasin, et jos on ystäviä, ei voi olla yksin. En pysty laskeen läheisiä edes 10 käsillä. Mut silti tunnen yksinäisyt vieläkin välillä, yeah, yeah. Mut moni yksin jää. Se on joskus jossain maailma, jos ei jois syrjitään, yeah. Jossa ei ketään yllätä. Ja umponeet nostetaan, auttamaan pyritään. Yksinäisyys tuntee monikin tää. Mut kun ope sanoo mulle, et musta ei tuu mitään, yeah. Mua ei tarvi suvaita, mua ei tarvi hyväksyä. Mulle riittää minä itseni ja oma sydän. Monesti halunnut, et hengitykseni lakkaa. Yksinäisyys voi tappaa. Mulla on välillä yksinäistä, mut mieluummin on yksi kuin ikinä yksinäistä. Niin kauan kun sydämeni tähän tahti vaan hakkaa, yeah. Tuu jatkaa mun matkaa. Mulla on välillä yksinäistä, yksinäisyys ei ollut koskaan ikinä. Monesti halunnut, et hengitykseni lakkaa. Tuu jatkaa mun matkaa. Mulla on välillä yksinäistä, yksinäisyys ei ollut koskaan ikinä näistä. Monesti halunnut, et hengitykseni lakkaa. Mulla on välillä yksinäistä, mut mieluummin on yksi kuin ikinä yksinäistä. Kiitos. Ihan olla tänään täällä. Mä oon Hassan Maikal. Aina paikalla, a.k.a. Kontula Hassan. Mä oon itse syntynyt täällä Suomessa, Tampereella, vuonna 1996. Muista 2008 me mentiin vieraille mun perheen kanssa Somaliaan, mun äitin kotihuudeille. Mä oon aina kipuillut mun elämässä mun suomalaisuuden kanssa. Onks mä somali vai onks mä suomalainen? Onks mä itä-helsinkiläinen vai mitä mä oon? Ja muista kun menin Somaliaan, mä olin, mä oon somali. Ja sit mut sanottiin siellä vaan, että missä sä oot? Sitten mä sanoin, mä oon täältä, mitä te mennä? Et sä oot täältä. sä oot Suomessa, sä et oo täältä. Ja mä taisin silloin eka kertaa, että mä oon aina ollut täällä. Mä oon joutunut oppimaan, pohtimaan 2 askelta eteen, mitä ikin teen. Oon joutunut toimimaan eri lailla kuin muut, mihin tahansa ikinä meen. Tien toiselle puolelle vaihdan, ettei taas naapurin mummo mua pelästy. Kirjoitan Maikal papereihin, sillä Hassanin hakemukset on taas evätty. Otan pois hupun päästä, kuten näet, ettei kaupan täti alla taas mua seuraa. Heitän mamun läpää itsestäni, jotta muut uskaltais liittyä mun seuraan.
Muiden katseiden alla, paineiden alla, en tunne olevani minä. Yhteiskunta näkee mut eri lailla, kun mä täytän enemmän ikää. Katuvalojen naljilta hämäräs ilman pelon häivääkään. Päivän valos tässä vartalos, en kestä enää päivääkään. Siksi yön pimeys on se aika, jolloin tunnen eniten turvaa. Mä oon näkymätön, katuvalot värisee ja kaikki muu on ihan turhaa. Tsekata lähteeks tänään tää ääntä. Kun mä huudan aina ollut tää teiltä, okei? Sä haluat paksut hiukset, joita hoitaa harvoin. Sä haluat meidän tyylit, mut et meidän traumoi. Kun tännes kengis yksikin päivä kävellään. Haluat käyttää mun kulttuurin, mut et haluis olla mä, kun silmiin katon. Pelkään niinku uotas petoja. Junnuna tajusin, ettei mulla on varaa sekoilla. Puhut ja puhut, mut et vaari puheit vaan tekoja. Rohkeita vetoja, shout out to jeboja. Ja kun kadulla kävellään, ne kysyy mistä mä tuun, vastaan aina ollut tää. Suomi on myös meidän koti, mun värillä on väli. On paljon enemmän kuin nimi, usko toi ja väri. Kaikki messiin. Aina ollut tää, aina ollut tää, aina ollut tää, aina ollut tää, aina ollut tää. Paksu. Samoja säveleet, kerro samoja satui. Ehdin juomaan jo päivän rahat, nyt mä pyydän apua. Jos asiat on huonosti, niin sytä sit matuja. Sytän tästä sua, sytän tästä mamuja. Sytän kaikki paitsi omi tekoja halui. Omi henkisiä kaluja, yeah. On tuntematon, ennen sitä lukematon. Muuttumaton, edelleen kuulematon, yeah. Ovan Matti meikäläinen, kun katot mennä tekeläisen. Kotelet mua erinäisen, hymyni ja väkinäinen. Sieluni rikinäinen. Tervetuloa tupa, tervetuloa mukaan. Nyt sä tiedät mitä tuntuu olla meikäläinen. Aina ollut tää, aina ollut tää, aina ollut tää. Go crazy, ey. Aina ollut tää, rohkeesti aina ollut tää. Aina ollut tää, ja myös mun siskot ja veljet on aina ollut tää. Aina ollut tää, aina ollut tää. Aina ollut tää, ja myös mun siskot ja veljet on aina ollut tää. Sori tästä kaikesta, sä selitit häikeen. Mä esitin ettei tunnu missään, mut se olikin vaikee. Veit multa kaiken, ja parempi näin nyt on. Jälkeen sen paineen, on helpompi hengittää. Enkä enää meitä yhdessä nää. Halusit tilaa ja sait sen, ja parempi näin nyt on. Kiitos, että näin, kun en siitä nähnyt vielä parempi on näin. Vaik sä satutit, niin sä päästit mut pois. Hey! Kiitos, et päästit mut pois. Kyydistä se jäi, vaik meillä oli matkaa vielä parempi on näin. Pääsin eteenpäin, kun mä päästin sut pois. Vihdoin kun päästin sut pois. Tänään mä mietin, et sulle soitan. Kirjoitan viestiä, mut en edes tiedä mistä aloitan. Ehkä vaan poistan, kun parempi näin nyt on. Jälkeen sen paiken, on helpompi hengittää. Mut nyt kun sun näen, en tunne mitään. Onneksi sä pääsit mut menemään. Hey! Ja parempi näin nyt on. Yeah! Kiitos, että näin, kun en siitä nähnyt vielä parempi on näin. Vaik sä satutit, niin sä päästit mut pois. Mitä? Kiitos, et päästit mut pois. Kyydistä se jäi, vaik meillä oli matkaa vielä parempi on näin. Pääsin eteenpäin, kun mä päästin sut pois. Hey! Kiitos, et päästin sut pois.
Kiitos, et päästit mut pois. Kiitos, et päästit mut pois. Kiitos, että näin, kun en siitä nähnyt, vielä parempi on näin. Vaikka sä satutit, niin sä päästit mut pois. Kiitos, et päästit mut pois. Kiitos. Kiitos Digisti. Kiitoksia Hassan, Michael, kun olet valmis, niin tervetuloa tänne istumaan. Kuuluuko äänet joka paikkaan ihan hyvin? Kuulen oman ääneni hieman hassusti. Mä kaadoin sulle lasin vettä siihen, ole hyvä. Kiitos. Kiitos todella paljon, aivan mahtava keikka. Hei, kiitos. Tässä vaiheessa haluan meidän siellä striimin toisessa päässä olevia ihmisiä muistuttaa, että tänne tosissaan saa lähettää kysymyksiä Hassanille. Ja täältä on itse asiassa muutama tullutkin. Me aloitetaan heti yleisökysymyksellä. Mistä saat inspiraatiota sun biiseihin? Mistä mä saan inspiraatiota? Helppo kysymys heti. Joo, tosi helppo kysymys heti. Mä saan inspiraatiota mun biiseihin, mun ympäristöstä ja mitä mun ympärillä tapahtuu. Se on jotenkin ollut mulle ilmasta terapiaa, just, että keskustelu, mitä ollaan käyty ystävien kanssa tai perheen kanssa. Ja, joo, mulla tulee kyllä aika niin kuin mun lähiympäristöstä. No mutta toihan on ihanaa, että me päästään nauttimaan näistä sun ilmaisen terapian tuotoksista sitten. Mutta niin kuin ollaan tässä puhuttu, täällä on paljon siis opiskelijoita paikalla. Annetaan vielä suuret aplodit meidän live-jengin opiskelijoille täällä. Haluan puhua sun kanssa vähän sun opiskeluajasta. Minkälainen ikään kuin sun urapolku on ollut? Mitä sä oot opiskellut? Sä tuut sieltä Kontulasta. Mä oon itse asiassa ihan Huudelta kotoisin myöskin. Ootko? Mistä päin? Mä Vantaan puolelta. Sä oot Vantaa? Okei. Länsän yläaste. Länsä. Mä oon itse siis opiskellut Vessalan ala-asteella yläasteella tuolla Kontulassa. Ja sit mä lähdin sieltä opiskelemaan Sipoon lukioon. Oho. Eli on ollut tämmönen matkaaja. Joo. 5 aamulla heräsin joka aamu ja kävin siellä opiskelemassa. Mikä sai sut lähtemään sitten Helsingistä? No se on pitkä story. Ei meillä ole kuule koko päivä Ai teillä on aikaa. aika, wow. No. Mulla oli silleen, että 9-luokalla mulla iski eka kertaa siitepölyallergia. Mä sairastuin vakavasti. Mä en niin kuin saanut henkeä, tarvitsin astmapiippuja ja oli migreeni ja kaikkea. Niin mä olin koulusta pois pari viikkoa, jotka oli tosi semmoinen tärkeä viikko. Joo. Missä oli jotain valtakunnallisia kokeita ja kaikkea. Ja sitten mä missasin yhtäkkiä tärkeät viikot ja mut pakotettiin kouluun kipeänä, että hei, sun on pakko tulla tekemään 8 koetta tai sä jäät luokalle. Aha. Ja mä menin kipeänä sinne ja mä palauttelin papereita. Mä olin, että mä en voi tehdä tätä koetta. Mun mikki ei kuulu enää. Kuuluuko mikrofoni? Hyvä. Niin mä palauttelin vaan kokeita, olin silleen, mä oon kipeä, mä voin tehdä. Ja se vaikutti mun numeroihin ja mä enää päässyt kouluihin, johon mä olin hakenut. Mulla oli hyvä keskiarvo ja yhtäkkiä niin keskiarvo laski jollain yhdellä. Ja mä en enää päässyt kouluihin, mihin mä hain. Ja sit lopulta koulu, joka oli silleen, että hei, et tuu tänne, niin oli Sipoo. Ja sit mä menin sinne. Sipoo. No niin, onnea Sipoo, olette saaneet Hassanet sinne. No sä oot puhunut myös niin kuin julkisuudessa sun omista kouluajoista. Minkälaista sulla oli siellä Sipoon lukiossa? Se oli vaikeaa aikaa. Mä aloitin joku pari päivää myöhemmin kuin muut. Mulla meni kokonaan ohi ne keskustelut, että hei, kannattaa tehdä 30 kurssia ekan vuoden aikana ja sitten tokan vuoden aikana 30 ja sitten 15. Niin mulla meni kokonaan ne päivät ohi, niin mä tein omaa tahtia sitä lukiota ja oli tosi rankkaa, koska Vesalan koulu oli 60% oli maahanmuuttajataustaisia meidän koulussa ja tuntui, että oli vain suomalainen nuori, eikä ollut väliä niin kuin mistä niin kuin mun vanhemmat on kotoisin tai mikä mun ihonväri on ja niin edelleen. Kaikki oltiin vaan suomalaisia nuoria, mutta sitten Sipoossa taas mä olin ainoa tummaihoinen koko koulussa ja onneksi se ei synnyttänyt kauheasti ongelmia siellä, mutta kyllä mä huomasin, että siellä oli niin kuin erilaista kohtelua ja tuntui, että ei ollut omaa yhteisöä siellä. Okei. No mitä sä sanoisit nyt sellaiselle ihmiselle, koululaiselle, joka ehkä kamppailee tällaisen ulkopuolisuuden tunteen kanssa? No mua helpotti tosi paljon se, että mä liityin niinku koulun ulkopuolisiin niinku harrastuksiin tai jos koulussakin on kaikki nämä tukioppilasjutut ja oppilaskunnan niinku toimintaa ja antaa itselleen mahdollisuuden niinku kokea sitä yhteisöllisyyttä. Kyllä Sipossa oli aivan mahtavia niinku nuoria ja mua kohdeltiin myös hyvin siellä ja musta tuntuu, että mä itse myös aika paljon sabotoin omaa semmoista
no en mä halua sanoa integroitumista, mutta silleen, että mä olisin osa sitä yhteisöä. Ja, niin, kyllä mä väitän, että musta että suuri osa ihmisistä kyllä teini-iässä se ulkopuolisuuden kokemus on vahva riippumatta myöskään taustasta, että se ehkä kuuluu osana siihen ikään, että kokee semmoista kapinaa tai sitten toisaalta, että se, että ei tunnu mahtuvan johonkin muottiin. Mutta täällä on mahtavia yleisökysymyksiä tullut, mennään niihin. Kysytään esimerkiksi, minkälaisia vinkkejä sä antaisit tubettamisesta kiinnostuneille ihmisille tai nuorille? Voiko tälleen vanhana aloittaa tubettamisen? Siis, no mä en tube-juttuja tee itse tällä hetkellä, mutta tubettamiseen, jos joku kysyy vinkkiä, niin haluaisin sanoa, että sä voit aina lähteä tekemään videoita, jos sulla on joku väline, jossa on kamera. Monesti nuorilla ja nuorilla aikuisilla on semmoinen fiilis, että on pakko olla kallis kamera ja valot ja studio. Mutta mulla oli yksi frendi, joka siis kuvasi niin kuin puhelimella ilman mitään standia, että se otti sen kengän ja pisti johonkin tuolille ja pisti puhelimensa sen kenkään ja että se pysyi pystyssä ja kuvasi silleen monta vuotta. Ja se on yksi Suomen isoimpia, niin kun, tällä hetkellä yksi Suomen isoimpia videon tekijöitä. No nyt paljastat, kuka se on. En voi. Ai, okay. Mutta ylipäätänsä niin yritän sanoa, että lähtekää tekemään, yrittäkää keksiä semmoisia luovia tapoja tehdä ja pitäkää hauskaa, älkää menettekö niinku sitä. Hauskanpito on kyllä tärkeää. No, otetaan tähän tämmöinen yksi hauska kysymys väliin, tai hauskanpitokysymys. Onko sulla jotain kivoja kesäsuunnitelmia? Kesäsuunnitelmia vai? Tää kesä mä aion lukea tosi paljon kirjoja. Siis mä en mun elämän aikana tykännyt kauheasti kirjojen lukemisesta. Ja se oli mulla aina semmonen, kirjojen lukeminen on tylsää ja en fiilaa. Mutta nyt kun mä oon 27-vuotias, niin pakko sanoa, että mä oon löytänyt nyt innostuksen niin lukea ja etsiä tietoa. Mä en ikin tajunnut sitä, että jos mikä tahansa aihe teitä kiinnostaa, te voitte vaan kirjastosta tai ostaa jostain kirjan. Joku ihminen on elänyt silleen 90 vuotta, kirjoittanut jonkun kirjan koko sen elämästä ja mitä se on kokenut. Ja sä voit lukea sen sille viikossa. Siis se on ihan älytöntä. No onko sulla jotain kirjavinkkejä? Mikä on sun, mitä sä meinaat lukea? No mä luen tällä hetkellä paljon, mikä liittyy niinku omaan alaan, mutta jos mä suosittelen ihmisille yhden kirjan, josta lähtee, niin mä sanoisin, että se on semmoinen kuin Alkemisti. Kirjoittakaa ylös, Alkemisti, Paulo Coelho. Se oli se kirja, joka sai mut rakastua lukemiseen. Se on upea matka ja siinä kerrotaan tärkeästä tarinasta. Lukeminen on kyllä, itse huomaa, että kun me vietetään tämän Digisti-hankkeenkin äärellä siis niin paljon noiden ruutujen kanssa, niin tuntuu, että siihen lukemiseen pitää nykyään jotenkin keskittyä kauhean paljon enemmän, että malttaa laittaa kaikki härpäkkeet hetkeksi pois ja sitten vaan ottaa sen kirjan käteen. No sitten ehkä tämmöinen, veikkaan, tai en tiedä, mutta olet varmasti saanut omasta musiikistasi ja esilläolosta kritiikkiä tai vihapuhetta, niin miten sä käsittelet sitä? Toi on hyvä kysymys. Mä jossain vaiheessa tein YouTube-videot pari vuotta ja mä puhuin mun mielestä tosi positiivista aiheista ja mitä tapahtuu, että musta alettiin puhua jossain palstoilla anonyymisti ja se oli eka kertaa, kun mä aloin saada niin kuin elämässä silleen vihaa ja semmoista kiusaamista ja se oli tosi vaikeaa. Mä olin noin 16-vuotias, sit aikuiset miehet jossain palstoilla niin kuin jopa uhkas tappaa mut. Ja sehän on aika iso juttu silleen 16-vuotiaan niin kuin nähdä somessa. Tahansa. Tai kelle tahansa. Ja sen kautta niin kuin on tullut paksumpi nahka, mutta ei olisi tarvinnut niin kuin yksin käydä sitä läpi. Mut joo, mulla on ollut aina positiivinen tapa niin kuin, mä haluan aina vaikuttaa positiivisella tavalla, niin mitä mä tein itse silloin oli, että mä tein YouTube-videon, missä mä reagoin näihin vihakommentteihin mun YouTube-videossa ja siitä tuli tosi virallinen semmoinen hauska video, missä vähän niin kuin ihmiset Suomessa näki myös, että hei, tälle ihmiselle, mun näköisille ihmisille kommentoidaan somessa. Ja monet oli tosi shokissa silleen, että ei, miten tällaista sä kohdat, ootko sä tehnyt jotain? Ja mä oon yllättynyt siitä, että aika monet suomalaiset niin täällä Suomessa niin yllättyy siitä, että täällä on rasismia. No, näinpä, mutta sit, jos mä tiivistäisin tän, niin ehkä ajattelen vihapuheeseen, että jos siihenkin ikään kuin lämmöllä ja rakkaudella vastaan, niin se voi olla ehkä parempi lähestymiskeino kuin sitten itse olla keskisormet pystyssä. Just näin. Meillä on yhteen kysymykseen tässä kuule vielä aikaa. Täällä on ihan tosi hyviä kysymyksiä. Yksi kysymys. Kenen kanssa tekisit keikan, jos voisit valita kenet tahansa ihmisen? Se on helppo kysymys.
Jos mä tekisin yhden ihmisen kanssa keikka, niin se olisi J. Karjalainen. J. Karjalainen, Joo. aika kova vastaus. Kiitos Hassan Maika, me päästetään sut ja me mennään nyt meidän ohjelmassa eteenpäin. Kiitos. Mutta otetaan tähän väliin ikään kuin pieni mainoskatko, laitetaan sieltä hommelit pyörimään. Kiitoksia vielä, annetaan suuret aplodit Hassanille. Kiitos paljon.
No niin, ja tervetuloa takaisin tänne Digisti-hankkeen live-streamiin. Annetaan vielä suuret aplodit tänne teille kaikille, jotka olette siellä ruutienne toisella puolella, ja ehkä otetaan meillekin tähän aplodit. Ihanaa, että Hassan ja Gracias on tässä, mutta nyt täällä on myöskin tämän Digisti-hankkeen hankejohtaja, ylipäällikkö Jenni Hernelahti, tervetuloa. Kiitos. Kertoisitko meille nyt ihan omin sanoin, että mistä tässä hankkeessa on kyse? Joo, eli tämä Digisti-hanke on niin kuin tämmöinen korona-ajan jälkeinen hanke, ja tässä niin kuin koetetaan vastata siihen, että kun tämä korona-aika aiheutti yksinäisyyttä opiskelijoille ja sitten työnhaku vaikeutui ja sitten sellaista niin kuin opiskelusta putoamista tapahtuu enemmän, niin sitten me ollaan koetettu tämän hankkeen kanssa vastata niin kuin näihin ongelmiin. Eli ollaan tarjottu digitaitoihin apua opiskelijoille ja sitten henkilökunnalle. Ja sitten myöskin tällaista nuorisotoimintaa, niin kuin erityisesti sitten yksinäisille nuorille, mutta oikeastaan kyllä aika lailla niin kuin vähän kaikille kiinnostuneille myös monenlaista toimintaa verkossa ja sitten livenä. Ja nyt pitää kommentoida tähän väliin nopeasti, että koronan loppumisesta ei ole kuitenkaan kauhean kauaa aikaa, ja silti tuntuu, että kaikki on vähän unohdettu se. Että kuitenkin tässäkin vaikka esiintyviä artisteja, että varmaan keikat ja kaikki niin kuin äkkiä on loppu ja yhtäkkiä kaikki onkin vaan yksin siellä kotona oli. Niin. Muistatteko sellaista aikaa? Käytettiin maskeja ja on vielä ei niin saanut muistissa. mennä minnekään. Joo, se oli kyllä aika ankeata aikaa, että ihanaa nyt niin kuin nähdä ihmisiä ja muusikkoja ja keikkoja ja kaikkea nyt taas jälleen tälleen ihan tälleen kasvokkain. Mutta ainakin nyt tuolla mun työpaikassani, mikä on siis HUMAK, on siis humanistisesta ammattikorkeakoulusta töissä, niin se kyllä jätti niin kuin sellaiset jäljet, että meillä niin kuin työtavat muuttuu aika paljon, että edelleenkin tehdään etänä tosi paljon ja verkossa. Et mä oon tässä ollut vielä vähän tällaisissa koronameiningeissä henkilökohtaisesti kyllä niin kuin tavallaan työmerkeissä jo sieltä lähtien. Kyllä, mutta kiva, että olet nyt siinä livenä. Joo, hei, palataan ihan vähän taaksepäin. Tuossa äsken nähtiin tätä valokuvahaasteen satoa tuosta screeniltä ja sitten toki siellä katsojat ovat katsoneet. Niin kerrotko enemmän siitä, mistä oli kyse? Joo, eli me innostuttiin järjestää tällainen Mistä dikkaat -valokuvahaaste, mihin sai sitten lähettää sellaisen kuvan, että mikä lisää omaa hyvinvointia. Ja saatiin kyllä tosi kivasti kuvia. Et kiitos tosi paljon kaikille, ketkä olette niitä lähettänyt. Tosi hienoja, niitä oli kiva nähdä tässä. Okei, no jos te joutuisitte ottaa just semmoisen kuvan, että mistä dikkaat tai mikä lisää sun hyvinvointia, niin mikä se olisi? Vastaatko tässä välissä? Voin toistaa. Eli jos sun olisi pitänyt ottaa valokuva jostain sellaisesta asiasta, mikä lisää sun hyvinvointia, jos olisi vain yksi asia tai joku, niin mikä se voisi olla? Mä sanoisin perhe. Joku tärkeä just event perheen sisällä. Rasiaksella oli aikaisemmin ehkä lapsi, mutta onko jotain muuta? No, luonnonvoima ei pidä ikinä unohtaa, että joku tosi metsäinen ja vehreä paikka, niin siitä tulee aina hyvä fiilis. Kyllä. Jatkaako Jenni vielä hetken? Tässä puhuttiinkin jo, mitkä oli tämän hankkeen tavoitteita ja koska siis tämä alkoi ja koska tämä päättyy tämä hanke? Eli 21 kai. Koska tämä nyt alkoi? Mikäs vuosi nyt on? Nyt niin. on 2023. Joo, 21 tämä alkoi syksyllä ja 23 syksyllä tämä nyt päättyy. Eli tämä on nyt sitten meidän tämä niinku opiskelijoille suunnattu viimeinen tapahtuma, mutta vielä muutamia juttuja on myös tulossa tässä hankkeessa. Mitä kaikkea on vielä tulossa? Joo, meillä on nyt kesälle tulossa leiritoimintaa, eli me on tulossa tämmöinen tekoälytaideleiri, niin tämmöinen 3-päiväinen juttu. Niin siihen saa ihan kaikki kiinnostuneet ilmoittautua. Mä luulen, että siitä tulee tosi hieno ja mielenkiintoinen. Että jos yhtään kiinnostaa tällainen digitaalinen taide ja tekoäly ja miten sitä voisi hyödyntää, niin kannattaa käydä katsoa digisti.humak.fi-sivulta, niin sieltä löytyy ilmoittautumisohjeet ja linkki. Sitten meillä on ollut tässä roolipelitoimintaa tässä tämän kevään ajan, niin siihen järjestetään tämmöinen roolipeliohjaajakoulutus ja tämmöinen pelinjohtaja-akatemia. Niin se on myös kesäkuussa 6 iltana viikossa ja siihenkin voi ihan kaikki kiinnostuneet nuoret osallistua näistä meidän yhteistyöoppilaitoksista. Sellaisia, ja sitten vielä elokuussa meillä on 24.8. Loppuseminaari sitten asiantuntijoille, eli sinne sitten kaikkea opetus- ja ohjaushenkilökuntaa
runsain mitoin toivotaan paikalle joko livenä tai sitten verkossa voi osallistua ja siellä käydään sitten tämän hankkeen tuloksia läpi ja on kaikkea kivaa toiminnallista ohjelmaa. Eli kaikki nämä, mitkä nyt on nuorille tämän kesän aikana, niin ne on siis maksuttomia ja ne tapahtuu siellä verkossa, että fyysisesti ei tarvi mennä Joo. edes minnekään. Joo, nämä tapahtuu kyllä verkossa. Eli sellaista tarjolla ja maksuttomia. Että käykää ihmeessä katsomassa ja kaikki nämä, mitä just kuvailin, niin löytyy lisätietoja sieltä digisti.humak.fi-sivulta. Ollaan puhuttu tässä poikien opintopolusta, niin mä haluan kysyä sulta nyt, että mikä on sun opintopolku? Miten sä oot päätynyt tekemään tällaista työtä nyt, kun sä teet? Joo, no mulla on aika semmoinen Humak-painotteinen opintopolku, eli mä oon silloin parikymppisenä opiskellut kulttuurituottajaksi Humakissa. Ja sitten kuitenkin päädyin niin kuin nuorisoalan hommiin enemmän, eli mä tein sitten olen tehnyt kunnallista nuorisotyötä ja alueellista nuorisotyötä ja kansainvälistä nuorisotyötä ja kaikkia teatteriprojekteja ja muita. Ja sitten ja etsivää nuorisotyötä. Sitten mä opiskelin yhteisöpedagogi YAMkin, myöskin Humakissa ja sitten sen jälkeen vielä opettajaopinnot. Niin sä oot opiskellut kauheasti. Sitä kautta mä nyt olen tässä. Joo. Ihanaa, että olet. Annetaan Jennille suuret aplodit. Kiitos. Otetaan kohta kaikki mukaan keskusteluun, mutta mä haluan, koska sulla on vahva nuorisotyötausta, että miten sä näet nyt sitten nuorisotyön tulevaisuuden? No joo, musta tuntuu, että mä oon tästä Digisti-hankkeen aikana vähän niin kuin saanut uusia ideoita ja oivalluksia siitä, että mitä tämä nuorisotyö niin kuin tulevaisuudessa olisi. Ja mä uskon, että just tällä verkolla tulee olemaan niin kuin isompi merkitys yhä enenevissä määrin ja niin, ettei se enää ole sellaista niin kuin erillistä. Et nyt ehkä vielä niin kuin ajatellaan silleen, että on verkkonuorisotyö ja sitten on talotyö ja on niin kuin jotkut verkkonuorisotyöntekijät ja sitten on taas erikseen semmoista, jotka kohtaa ihmisiä ihan livenä, mutta mä luulen, että nämä kaikki tulee niin kuin sekoittumaan yhä enemmän, koska ihmisten elämä muutenkin on niin paljon verkossa ja tälleen somessa ja muuta, niin uskon, että nämä sekoittuu silleen, ja sellaista me ollaan vähän tehtykin nyt näissä meidänkin verkkonuorisotyökokeiluissa ja näissä meidän toiminnoissa, että on vaikka tehty jotain toimintaa, esimerkiksi tämä livellä ollut tämmöinen itsepuolustuskurssi, niin sitten se on ollut ihan niin kuin livenä täällä paikan päällä, mutta sitten sitä on niin kuin jatkettu vielä WhatsAppissa, että on jaettu siellä vaikka videoita ja tällaisia, niin mä uskon, että se on kyllä tulevaisuutta nuorisotyössä. Hyvä. Otetaan välillä tänne päin. Jos Jenni puhui tässä nyt nuorisotyöstä, niin oletteko te itse silloin nuorena osallistunut johonkin tällaiseen just ohjattuun toimintaan? Joo, kyllä nuorisotaloilla tuli käytyä tosi paljon ja vasta myöhemmin sit tuli niinku just toi studiotoiminta, mikä kanssa liittyy just noihin nuorisotaloihin. Et kyllä sieltä on varmaan ensimmäiset sellaiset niinku kunnon fasiliteetteihin mennyt niinku ekaa kertaa tekemään niinku ekoibiisejä ollut just nuorisotalot. Entäs? No aika sama story, mitä Graciaskin sanoi, että nuorisotalon kautta niinku päätyi niitä tekemään musiikkia ja noihin nuorisotalostudioille ja nuorisokeskuksia. Niin Onko sieltä vielä vaikka niinku ystäviä tai musantekokavereita tai jotain tällaisia jäljellä vielä samoilta ajoilta? On niitä paljon. Melkein koko Suomen räppikenttä on sieltä samalta nuorisotalolta. No miten te näette, niin, tässä nyt selkeästi tulee, että on varmasti ollut merkityksellistä, mutta olisiko ollut jotain, mitä te olisitte ehkä kaivannut silloin, kun te olette nuoria, jotain, mitä ei ole ehkä silloin osannut tajutakaan, mutta jos nyt saisi toivoa mitä vaan, että mitä silloin olisi ollut? Ehkä sanotaan, että aluksi oli se, että nuorisotalo-ohjaajat itse ei ollut vaikka muusikoita, niin ne yritti parhaimmalla tavalla niin kuin auttaa, mutta tuntui, että tarvitsi enemmän apua siinä, että no miten musaa tehdään. Mutta sitten kun mä päädyin yhteen Hapen nuorisokeskukseen, jota ei nykyään enää ole, mikä on mun mielestä virhe. Kaikki jaettiin niin kuin eri puolille Helsinkiin. Mutta niin siellä taas tuntui, että oli paljon vaikeampaa esimerkiksi nuorille naisille saada niin kuin studiolla tilaa, tosi miespainotteisia tiloja. Myös muun sukupuoliset, niitä ei niin kuin näkynyt kauheasti siinä. Ei tuntunut, että oli kauheasti turvallisia tiloja niin kuin ihmisille. Ja
itse ainakin tuntui mulle, että oli paljon vaikeampaa saada mun näköisen nuorena niin kuin tilaisuuksia tai aikaa. Että sekin keskus siellä oli, niin kuin, että nuoret poikabändit sai paljon enemmän niin kuin aikaa, studioaikoja ja piti niin kuin todistaa itseään. Et jotenkin, että se olisi paljon niin kuin yhdenvertaisempi se, että ketkä saa niitä studioaikoja, eikä vaan silleen, että tietyt ihmiset saa niitä enemmän. Että niitä valvottaisiin enemmän. Joo, mä oon ihan samaa mieltä. Mä sanon, allekirjoitan kaiken ton, mitä sä sanoit. Ja just ehdottomasti myös osallistuttaa ihmisiä. Et silloin kun on itse ollut, niin ehkä ne, jotka on ollut enemmän innokkaimpia ja vähän kovaäänisempia, on sitten päässyt jotenkin silleen, että helposti tekee. Ne, jotka on ollut vähän hiljaisempia, jäänyt taka-alalle. Ja sitten kun on itse sitten rupenut tekemään enemmän niin olemaan siinä ohjaajan roolissa, niin sitten nimenomaan yrittänyt keskittyä niin näihin tyyppeihin, niin hiljaisimpiin. Ja sieltä on niin yleensä sitten paljastunut myös sellaisia tosi hienoja hiomattomia timantteja. Mutta joo, ehdottomasti tällainen osallistuttaminen, että kaikki pystyy tekemään. Ja just tämäkin, että vaikka sit oli sit silleen fasiliteetit ja oli silleen työkaluja, millä pystyi niinku tekemään, niin sitten ehkä sieltä sit piti opetella aika pitkälti itse, joka on myös hyvä asia, mutta myös ehkä jollain tavalla myös huono asia. Niin ehkä just kaipaa just tavallaan niin se ohjaaja, joka vetää sitä, niin olisi sitten jotenkin, syventyisi ehkä just enemmän siihen itse tekemiseen. Kyllä. Puhutaan vielä näistä, tässä on tämä digitaalinen maailma niin vahvasti läsnä, ja puhuttiinkin teidän jostain somesta ja sun vaikka YouTube-menneisyydestä. Onko täällä jotain digimokia koskaan käynyt? Okei, semmoista kaikille lähettää jonkun väärän linkin johonkin ihan väärään ryhmään, mutta onko jotain niin kuin... Ei tuu kyllä mieleen mulla ainakaan heti. Niin Onko sulla joku? Oot sä postannut vahingossa sun lomakuvat suoraan sieltä muistikortilta vaan suoraan Facebookiin kaikki tarkastamat? Toi olisi paha. No jos täällä improvisoi, niin digimokia. No ollut joku varmaan, että on kuvannut. No okei, tää on semmoinen perus, että silloin kun kuvasi videoita, niin kuvasi videon, mutta ei pistänyt mikkiä päälle. No niin. Niin se oli kaikista hirvein, niin tunnin, 2 tuntia kuvaa ja sit sä katot niitä tiedostoja ja sit sä oot silleen, että mikki ei ollut päällä. Niin, aloitetaan alusta. Joo, mä sain just laitettua, kans yritin mainostaa jotain keikkaa, sain laitettua Instaan sen videon ilman ääntä ja sit mulle tuli vaan semmonen vanhukset ja ATK-olo siitä niin kuin vahvasti. Haluaako Jenni vielä kertoa, nyt oli nyt kesäleirit tosissaan tulossa ja sitten oli vielä, haluatko vielä sanoa jotain? Meillä on vielä muutama minuutti aikaa ennen kuin otetaan meidän viimeinen bändi tänne lavalle. No voin mä vielä ehkä sitäkin hiukan kertoa, että mitä kaikkea muuta tässä on. Nämä oli siis nuorille nämä kesäjutut ja sitten se oli niin kuin näille asiantuntijoille sitten tämä elokuinen tapahtuma. Mutta ehkä sit sitä, että mitä vähän muitakin juttuja tässä on niin kuin tehty, niin Vamos on järjestänyt tällaisia työnhakuvalmennuksia, mitkä on ollut tosi hienoja. Ja sitten Haagahelialla taas on järkätty sitten tätä opettajien sparrausta näihin digitaitoihin ja Venheellä tällaisia työnhakuklubeja. Ja Humakko on sitten taas vastannut just tästä verkkonuorisotyöstä. Et tosi paljon kaikkea hienoa. Ja voin ehkä nyt tässä kohtaa jo sanoa kiitokset meidän digisti-porokallekin, että tässä on kyllä upeita tyyppejä. Saa antaa vaikka aploditkin. Annetaan aplodit, kyllä. Ja tää on nyt 3. tämmöinen live-striimikin, joka järjestetään, ja täällä on käynyt mahtavia esiintyjiä. Joo, ja tää on tosi kiva juttu, että pääsin tänne livelle nyt, ja täällä on ollut myös upea yleisö, on tosi kiva meininki. Kyllä. Me voidaan ruveta menemään varmasti eteenpäin. Otetaanko tänne Gaian ja Aleksi, tuutteko tänne vai tuuks mä sinne? Mitä te haluatte? Ja voidaan improviseeraa tässä. Kiitoksia. Annetaan vielä Hassonille ja Grasiakselle aivan valtavat aplodit. Ja täällä on Alex ja Gaia. Nyt mä annan teille mikrofonin, saatte jakaa. Kertokaa, ketä te nyt oikein olette ja miten te nyt liitytte tähän Digisti-hankkeeseen? No mä oon ensinnäkin Alex Ikonen ja alun perin ollut tässä Digisti-hankkeessa harjoittelijana viime syksynä ja järjestänyt Gaianin kanssa täällä kaikennäköistä hauskaa toimintaa opiskelijoille ja sitten harjoittelu meni niin hyvin, niin jäin tähän tälleen niin kuin
alihankkijaksi. No niin, nyt sä oot Mukaan. täällä niinku töissä. Niin. Joo, Alex on ollut ihan loistava työpari. Mä en tiedä, mitä me keksitään tämän jälkeen, kun tämä kohta loppuu, niin jotain uutta projektia. Mä oon Kajan Duuki, on tosiaan Humakissa lehtorina ja tulin tähän Digisti-hankkeeseen. Ja meille tulee Alexin kanssa tämä live-opisto, että me kehitetään tänne jotakin toimintaa. Niin sitten järjestettiin tämmöinen itsepuolustuskerho ja sitten myös musakerho, tämmöinen bändikerho. Ja meillä on ollut ideana tässä, että kaikki voi tulla tosi matalalla kynnyksellä mukaan, ei tarvitse osata mitään etukäteen. Ja vaikka tässä bändikerros kanssa, että jokainen voi olla oma itsensä. Ja myös se, että me ei olla semmoisia päälle päsmäreitä siellä, että me ei niin kuin johdeta sitä asiaa niin kuin liian tiukasti, vaan opiskelijat voi ehdottaa, että soittaako tätä biisiä, sitten voidaan kokeilla, sitten saa tehdä virheitä, saa mokata, me itsekin mokataan siellä. Ja on ollut tosi hyvä fiilis, niin kuin, vai mitä sä sanot Alex siitä yleistunnelmasta? Joo, meillä on ollut todella hyvä fiilis niin kuin sekä itsepuolustuskerhossa ja bändikerhossa. Ja just semmoista rentoa meininkiä, saa kokeilla eri juttuja. Bändikerhossa saa välillä kokeilla kaikennäköisiä soittimia ja siellä on hyvä yhteishenki. Meillä on hauskaa yhdessä. No kohtahan me nähdään se nyt. Onko nyt teidän esityksen aika? Joo, nyt on esityksen aika ja tämä ensimmäinen kappale on nimeltään Ole laatikossa. Se on Jimi Ruotsalaisen sanottama kappale ja tunnetaan myös nimellä Olen suomalainen. Ja oliko se toinen kappale Italiano vai mikä se oli? Mutta aplodit hei tälle. Rautakannen alla on olo ahtaanlainen. Mä nytten siitä laulan, kun olen laatikossa. Oi jospa tietäisivät maailmalla, miltä tuntuu olla laatikossa. On siinä kansipohja, seinä ja myös vähän teippiä. On täällä monta banaania leipää, mut en vielä laatikkoon on saanut reikää. Kun paniikissa hakannut tätä seinää myös oljella tuntitolkulla. On pakeneminen raskasta työtä ja siinä harvemmin on onni myötä, sen tietää vain, jos on laatikossa. Tän rautakannen alla on olo ahtaanlainen. Mä nyt en siitä laula, sillä onhan laatikossa. Mä laatikosta laulan, on siinä kansi ja pohja ja myös 4 seinää. Olen laatikossa. On tässä laatikossa yksi ansa. Jos nyt yritän mä nostaa kantaa, niin alkaa lähtölaskenta ja nollaan päästyään kokonaan laatikko räjähtää. Mulla alkaa pelkotasokin jo kasvaa, kun on 2 päivää pidättänyt mun kakkaa. Enkä tiedä miten tähän laatikkoon nyt päädyin, mut haluun mä pois niin kuin jo ois. On pakeneminen raskasta työtä ja siinä harvemmin on onni myötä, sen tietää vain, jos on laatikossa. Tän rautakannen alla
on olo ahtaanlainen. Mä nytten siitä laulan, sillä onhan laatikossa. Mä laatikosta laulan, on siinä kansi ja pohja ja myös 4 seinää. Olen laatikossa. La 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 laatikossa. La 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 laatikossa. La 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 laatikko. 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 Tän rautakannen alla on olo ahtaanlainen. Mä nytten siltä laulan, sillä onhan laatikossa. Mä laatikosta laulan, on siinä kansi ja pohja ja 4 seinää. Olen laatikossa. Kimi Ruotsalainen ja Liven bändi. Siellä on Viivan. Aplodit Viivanille. Luka. Tässä soitti Shaker ja aplodit. Dani. Ja Nikita siellä. Ja sitten oli Sari. Ja Sari esittää kappaleen Procession. Singers of the God.
once were there to stay again. After all, we should never appear. Spacey bird through the fields of time. They understood as along came wisdom. We have been here a while. At the end of life, as along came harvest, we regret all the suffering. Wrote this in a tongue you will understand. Words and melodies with a touch of coloring. We were there, we remember mankind, our king. Isot aplodit Sarille ja bändille. Ja seuraava kappale on sitten jats-kappale. Ja Dani menee soittamaan rumpuja siinä. Ja yllätys, meidän äsken rumpuja soittanut kaveri ottaakin saksofonin esille. Aika monitaitureita täältä löytyy. Nyt tulee Fly Me to the Moon. Tää oli se svengava kappale, missä on tässä on vähän tanssiakin tulee. Joo, täällähän saa niinku tanssia kans myös, jos tuntuu, että alkaa svengaamaan. Voidaan tehdä pienestä liikkeestä tähän etusormeen ja vähän rannetta ja olkapäätä. Me tulisi intro siellä. Mitä? Me tulisi intro. Intro. Ka. Ka. Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Fill my heart with song, let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, in other words, in other words.
Mahtavaa, hienoa, hei. Loistavaa, loistavaa. Sitten on vielä yksi kappale. Ja taas vaihdetaan täällä rumpalia. Onko teillä kysymyksiä näille meidän hienoille live-opiskelijoille, jotka täällä soittelevat? Onko mitään kysymyksiä? Kysykää vapaasti. Joo, kysykää vaan, jos tulee mitään. Ne on tommoset riisitikut. Joo, ne on sitten vähän niin kuin välimuotoa. Eli näytätkö vielä? Niin, näytä vaan Nikita sieltä. Haluaisitko Nikita tulla näyttää tänne? Niin kuin... Tässä on nämä risukepit niin sanotusti. Saat mennä tuonne. Näkikö kaikki nyt? Nämä ei ole kapulat eikä vispilät, vaan nämä niin sanotut riisikepit. No niin, hyvä. Nyt vähän lisättiin tämmöistä musiikkitietoutta tähän nopeasti väliin. Ja onko siellä soundit jo kunnossa? No niin. Sieltä tulee hyvä Turku-soundit. Loistavaa. Yes. Niin me voidaan mennä. Okei, Nikita, ootko valmis? Are you ready? Yeah. Onko yleisö ready? Kaikki mukaan. Come on! She was more like a beauty queen from the movie scene. I said, don't mind, but what do you mean? I am the one who will dance on the floor in the round. She says, I am the one who will dance on the floor in the round. Yeah. She told me her name was Billie Jean as she crossed the scene. Then every hand turned with eyes and a dream of being the one who will dance on the floor in the round. People always told me, be careful what you do. Don't go around breaking young girls' hearts. And mother always told me, be careful who you love. And be careful what you do, cause the lies becomes the truth. Hey, Billie Jean is not my lover. She's just a girl who claims that I am the one. But the kid is not my son. She says I am the one. But the kid is not my son. For 40 days and 40 nights, the lover's on her side. But who can stand when she's in demand her schemes and plans? Cause we dance on the floor in the round. So take my strong advice, just remember to always think twice. She told my baby we danced the creep, then she looked at me. She showed a photo, my baby cries, eyes look like mine. Cause we dance on the floor in the round. People always told me, be careful what you do. Don't go around breaking young girls' hearts. And mother always told me, be careful who you love. And be careful what you do, cause the life becomes the truth. Hey, Billie Jean is not my lover. She's just a girl who claims that I am the one. But the kid is not my son. She says I am the one. But the kid is not my son. Billie Jean is not my lover. She's just a girl who claims that I am the one. But the kid is not my son. She says I am the one. But the kid is not my son.
Jean is not my lover. Billie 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 Jean is not my lover. Kaikki mukaan. Billie Jean is not my lover. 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 Yes. Hyvä. Mahtava. Hei, saaks tehdä ääntä vähän? Nosta. Joo, hei, kiitos. Aivan mahtava meininki. Bändi. Luka, Dani, Vivan, Nikita ja Jimi. Aplodit. Isot aplodit. Loistavalla jengille. Ja Sarille tietenkin vielä. Joo, Sari, joo. Sarilla aplodit. Loistavaa. Vielä vedetään yksi numero tämän Aleksin kanssa tässä näin, mutta... Joo. Hyvä. Meni pikkusen yli aikaa, mutta vedetään nyt kuitenkin Aleksi tämä biisi. Sanoa vielä täältä Leppävaarasta nyt kaikille striimin siellä puolen ja tällä puolen oleville ja olleille ihmisille paljon kiitoksia. Meillä on ollut aivan mahtavat esiintyjät ja kiitos Jennille koko hankkeen päällikölle, ylismurfille. Kiitos niin paljon. Ja lopputekstien päälle ehkä te soitatte vielä sieltä yhden biisin. Kiitos niin paljon oikein kaikille. Joo, ja kiitos näille kahdelle hienolle miehelle, Hassan Michael ja Gracias. Loistavaa. Mother, mother, there's too many of you crying. Brother, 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 there's far too many of you dying. You know we've got to find a way to bring some loving here today. Father, Father, we don't need to escalate. Right on. War is not the answer. Only love can conquer hate. We got to find a way to bring some love in here today. Picket line and picket signs. Don't punish me with brutality. Come on, talk to me, so you will see. Hey, what's going on? What's going on? What's going on? Tell me what's going on. Ooh, ba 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 ba. Yeah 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 yeah. Yeah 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 yeah. Do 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 do. Mother, mother, everybody thinks things were wrong. But who are they to judge us? Simply because I
is long. You know we got to find a way to press our love in here today. Picket lines, picket signs, don't punish me with brutality. Come on, talk to me, so you will see. Hey, what's going on? What's going on? I tell you what's going on, babe. Oh, what's going on? Ooh. Right on, Alex. Right on, brother. Can you feel it?